Huomenta. Mä halusin tulla vähän kertomaan teille tästä viikonpäivätuotehommasta. Tämä on herättänyt hyvin paljon kysymyksiä ja mielenkiintoa, niin mä ajattelin, että mä kerron tällainen videon muodossa, että mistä on kyse. Elikkä meillä tulee joka perjantai uudet tuotteet, ja perjantaisin hinta on niin sanotusti kalleimmillaan, eli 2 euroa. Tällä alueella täällä on vaatetta, tavaraa, astioita, kaikkea mahdollista. Eli nyt kun meillä on ollaan tiistaissa, hinta on 50 senttiä kappale. Eli kaikki tällä alueella olevat tuotteet, mitä täältä vielä tänään löytyy, näitä on toki tässä viikon mittaan mennyt, niin kaikki on 50 senttiä kappale. Ihan sama mikä tuote. Siellä on verenpainemittaria, siellä on kirjaa ja taskulamppua. Löytyy ihan kotimaista lasia. Sitten meiltä löytyy täältä on kenkiä, peltipurkkeja, kelloja. Sitten löytyy esimerkiksi päiväpeitteitä, verhoja. Täälläkin on esimerkiksi tosi siisti harmaa päiväpeite, 50 senttiä kappale. Sitten löytyy vaatetta, on aikuisten ja lasten vaatetta, siellä on ihan verkkikamppeita on joka lähtöön. Ja tosiaan huomenna hinta on enää 25 senttiä ja torstaina 10 senttiä. Sitten tulee taas uudet tuotteet ja perjantaina on sitten taas hinta 2 euroa ja siitä laskevasti eteenpäin. Eli täällä on mahdollista tehdä kyllä ihan huippulöytöjä ja kysehän on vaan siitä, että kauanko uskaltaa odottaa, että jättääkö tavaran odottaa, että hinta laskee vai nappaako heti matkaansa. Selvensikö tämä yhtään nyt tämän puolen ideaa vai onko ihan yhtä sekaavaa kuin aiemmin? Kertokaapa.